hetkellä. Ja... Viekää mut himaan. Mä pääsen ihan oikeesti kissan ruokkimaan. Humalaisia löytyy kyllä niinku, etenkin viikonloppuöisin. Koskaan ei voi aamulla tietää, että mitä päivä tuo tullessa. Että... Mulla on sen tytön yksi sormi seinässä kiinni. Onko sillä mitään käyttöä? Hätäkeskus. Tarvittaisi apua, tytön käsi jäänyt jumiin. Auto pasatti aika pahan näköisesti tuossa. Hätäkeskus. Täällä on tapahtunut joku onnettomuus. Juoksi tommonen huppukainen kaveri. Ambulanssi tänne. Kaikki lattiat lainehtii sitä verta. Kauhean semmoisen pamauksen ja... Mä hälytän sinne apua, niin älä tule vielä puhelinta.